Täällä lapset heittelee parvekkeelta jotain kananmunia. Tai litkua. Ei osunut muuhun, kun mä aloin kaivaan peffaa just sopivaa aikaa. Kylläpäs tuli rauhallista. Jotenkin surullista taas. Jotenkin surullista. Pitäisikö mun tehdä jotain näille pulisongeille? Antaako kanssa? Tää oli muuten erityisen hyvä leiripaikka. Mä opin täällä, että mä itse asiassa tykkään öisistä äänistä, mitä ihminen tekee. Se vaan pitää olla tarpeeksi kaukana. Tässä on sen verran luontoa edessä, puita kaikkea. Ja kun tuolla jumputettiin musiikkia, niin se oli ihan miellyttävää sellainen taustamelu. Real nice. Tässä allergiat alkaa palailee. Varsinkin kun tämmöisiä luontopolkuja kulkee. Mä taidan tehdä sille, että mä ajan tänne metsikköön asusteleen pariksi päiväksi. On kutupäitä. Tulin tänne käymään. Pitää mennä tonne vesihanalle. Vanhat ystäväni ovat palanneet. Kanolia metsässä ja vähän viiniä. Huomenna kaupunki. Mä rakastan kaikkia omalla tavalla.